mõnus. Ai kui hõrgutav. No nii, asjad pakitud, mine. Taksojuht Pivi. Sul läksid talle peakse, hei. Liigume nüüd. Põltsamaa kohalikud ossid ka kohal. Järjest isegi küsimust. Kuidas on kommentaarium? Väga mõnus. Panin põhimõtteliselt Tikkerist pätki ja... Normaalne. Kuule vale jalg ees sõidad. On pakko painaa pitkää, koska on ammattimies. Ei taukoi alati, hies tunnettu työraskarataja. Jotain tästäkin on takaisin saatava, se on pakko Väsit korvaa sen, on matkalla sikari portaaseen siksi. No nii, Tiit Teet, Rein ja Priit on siis Põltsamaal. Hello! Sõidame. Teemal on nagu väga tiidu. Kyllä mulle kaikki ylityöt sopii. On pakko painaa pitkää. Vaisiten homma hoituu. No way, no way. Ja ote ehdoton, niin aina ammattimiehen on pakko painaa pitkää. Koska mä oon ammattimies, mä panan tää kannalla ties. Jäätykki blogit. Ollaan mennä. Ne tarvii asennust, kun asiakas kyselee alennust. Ja naapuri vielä sotaa palvelust. On pakko painaa pitkään. Liksa juoksee kun minäkin. Tukka märkänä pitkin pitäjiin. Ihan sama vaikka ostaja kaukana. Pakko tää imuri on jollekin kaupata. Tuli paperia monistamaan. Amerikan unelma todistamaan. Ja kohta on varma jo omistaja siksi. On pakko painaa pitkään. Ega siin midagi muud ei olegi kui landi loopimine hommikul kell 5. Küsimus, kas teie olete valmis või? Olen valmis. Ja läheb. Nagu ta on. Tuleb juba võtab. Teliseb või? Teliseb või? Ei tilise veel. Ei tilise. Tiliseb, ei saa veel. Ruumi. Jaani hommik, oi. See jäi klipile. Oi, ilusti täpp. Küta julma. Ja kõrvale. Hästi läheb. Igel Bemmi vennal alati ju see kütuse tuli põleb.